Sarkku tässä. Multa on pyydetty, että mä näyttäisin, miten mä piirrän esille tuolta mun töistä näitä hahmoja. Ja helpoitenhan se onnistuu tällä digipiirtämisen näyttämisellä. Mulla on käytössä iPad ja siihen soveltuva kynä sekä Adobe Frescon sovellus. Tässä mulla on pohjalla akryylityö, joka olikohan se nyt A6-kokoinen ja sitten se on skannattu ja tuotu tähän ohjelmalle. Ja mä en siis näe kaikkea heti, vaan tässä mä oon esimerkiksi nähnyt tuon leukalinjat ja sitten tuon kallon muodon ja sitten niskaa lähtenyt piirtää ja niin edelleen. Niin sitten pikkuhiljaa hahmottuu se hahmo ja sitten mä siirryn seuraavaan, mitä mä näen siinä samalla kun piirrän tai niin edelleen. Ja monesti mä näen ehkä silmiä ensimmäisenä ja sitten mä piirrän jonkun silmän ja sitten mä huomaan, että hei, tossahan on toinen silmä tai näin, että se hahmo niin kun lähtee silleen niistä silmistä liikkeelle monesti. Mutta joskus se voi olla tosiaan toi ihan kasvojen muoto vaan. Ja kaikkea en näe, mutta piirrän silti, että mun mielestä se on se taiteilijan vapaus siinä, että sitten voi jonnekin sinne päin, missä olettaisi, että se silmä on vaikka, niin piirtää sitten silmän. Ja tavallaan se tarina siinä sitten etenee ja tosiaan kaikkea en näe, vaan päätän vaan piirtää ja esimerkiksi tässä työssäni tuolla myöhemmin tulee semmoiset linnut, niin ne on piirtänyt silleen, että toisesta tavallaan nähnyt ja toisen sitten vaan päättänyt piirtää. Tai tullut semmoinen niin tunne, että no tuohon kuuluisi kyllä jonnekin joku toinen lintu. Ja tässä mulla kävi silleen, että mä piirsin tonne jo semmoiselle alueelle, mitä mä huomasin, tai niin kuin en ollut huomannut rajata tätä kuvaa kunnolla. Niin siinä nyt vähän rajautui sitten tätä työtäkin pois. Tosiaan, mä saatan noista töistä niin ottaa vaan osia niistä maalauksista. Varsinkin jos mä haluan piirtää vaan vaikka yhden hahmon, niin hyvin saatan ottaa vaan jonkun osan siitä työstä ja piirtää sen näkyviin. Digipiirtämisessä on mun mielestä just se hyvä puoli, että ensinnäkin viivat saa suhteutettua väreihin helpommin. Että tässäkin mä oon ottanut esimerkiksi, oli niin herkkä tausta, että ei voinut ottaa vaikka mustaa, millä tehdä viivoja. Mutta halusin, ensin kokeilin tuommoista sinistä sitten, mutta ei se toiminut. Ja näköjään ne siniset viivat jäi nyt osaksi tätä työtä silti, että en kumitellut pois. Ja sit mä yleensä kätken sinne tän mun logon tai ton tavallaan nimmariksi ton kirjekuori hässäkän ja sydämiä piirtelen jos näen. Semmonen siitä nyt sitten tuli tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja heippa!